Joo, moro. YouTube-videon aika. Joo. Kerron aika paljon tässä yöllä, mutta ei se haittaa. Mä katon paljon kelloa. Oho, kello on pian 6 yöllä. Mut joo, pitäis mä pikkuhiljaa päätellä. Niin, että sinne Battleen mennään ja juu. Että ei sen enempää asia ollut, mutta tää ostetaan täältä sitten. Mä en oo varmaan YouTubessa video, missä mä oon sanonut ton 100 kertaa varmaan joo, pahoittelen, sanon vielä kerran juu. Joo. Mä haluan jonkun hyvät chesti, niin mä voisin saada sieltä tosi hyvät chanssit lege. Mineri, Graveyard, tai Icevisu, tai Logi. Tai Miner. Joo, mutta mä mennään videon pariin. Vedetään joku 4 battleä, jos keritään, mutta joo, mennään joo. Joo, mulla ei ole ääni vähän aikaa, mutta joo, oikeassa battles mennään sitten jo. Joo, toi Keijo pistää heti Minion harre. Olisi tullut tänne, kun toi Benjamin, niin sekin on täällä battleissä mukana, koska video. Sitten täällä on Jep. joku toinenkin pelaamassa. Haluan arvoittaa, kuka se on. Toivottavasti joku tulee. Pelaaks sunkaan siellä joku? Joo, tuosta lähti noi musketeerit, niitä oli 2 ja on sieltä tulee baby. Baby, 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 baby. Baby, baby, baby. On ikävä kortti, kun se tulee ja hyökkää ja nappaa sinut mukaansa. Se on kiva, että se pistää ihan PSG-arme, joo. Se pistää tuolla se, säpätään se. Niin se ei saa tornin damagea. Paljon ainakaan tehtyä. No joo, 3-4 lyöntiä. Sitten lähtis Prinssin OK sieltä. Kutosleuvun minipekka, mitä helekkaria. En oo kyllä nähnyt vähän aikaa. 3 Skeletonin kentälle Prinssi. Yes, Prinssi. Veti torni alas sieltä. Joo, säästää eliksiiri päästä kunnon hyökkäykseen. Minuutti aikaa. Katso, jos toi torni lähtisi tuolta tollasilla kikkoilla. Joo, Minion harjoita tosta pois. Noin. Tää pääsee sit dubeen. Voi käydä kattoo häviönsä. Siis en mä väitä, että tää on huono pelaa. Ihan ok tää on. Ter Musketeer oli äsken kentällä. No melkein. Oisin saanut justiin. Kakkopökelöt. Juokse Prinssi. Ei. Nyt Musketeer hakkaa. Kes Musketeer rektos. Mennään vielä 3, jos tässä kerkee. 3-0, ei 3-1. No joo. Mennään friend battleen jonkunkaan, ketä haluu tulla. No 1 tuli Robini. Katsotaan, jos tää battle sujuisi jotenkin.
Mut joo. Jos lähettäis tuolla musketeerilla liikkeelle ja tuolla on ilkeä kortti. Expo pääsen ilkeästi lyömään siihen muutama isku, mutta sieltä tulee kakkeloita. Vaikea päästä hyökkäämään. Joo, ne on siis kakkaspirinttejä. Kauheit kakkoja. Ja hirveet. No joo, mä voin sanoa, että ehkä tää matsi hävittiin. Jos emme saa musketeereitä kentällä. Mut joo. Katsotaan mitä Robin sanoo tuhon. Käyttää chappi kans. Joo, toi tuli vähän liian myöhässä toi chappi. Mut sille ei voi mitään. Käyttää housuja uuteen nousuun. Jes, saatiin yksi isku. Robin saattaa aavistaa, mikä kortti lähtee liikkeelle. Kortin nimi on Der Musketeer Speargoblins, jonne joku juttu. Ei, chappi meni ihan hukkaan. Kuin huumeet. Miten chappi liittyy huumeisiin? En mä vaan tiedä. En mä vaan tiedä. Nyt jos Robin pistää chappin, niin ei ollut kussut tätä hommaa, kun mulla on toinen koltti tossa nimeltään. Oho. Mut joo, Xbox lähtee nyt hemmekkoon. Erittäin nopeasti. Pyrkulla. Jep. Eikä kokkokikkare. Kiiks. Lopeta Xbox. Xbox. Pistetään eräs kortti tuohon Xboxiin, jolla on erittäin hieno nimi. Hänen nimensä on Der Musketeeri. Teeri Muskepleeri, mikäli ikinä haluukaan olla. Mut olkoon vaikka Eeron Irkki, minulla on ihan sama. Pam, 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 pam ja get wrecked. Good game, good luck. Mä näen tätä oikeasti hitaasti. Mut joo, nopea mennä vielä. Yksi battle edis. Joo. Ryanilla, en mä tiedä. Toi on ne jaavista, mitä mä pistän. Koska mulla on just toi lefta tai tästä Klääniskön matsista. Toi hampastajia. Joo, leftaa. Sun kannattaa katsoa, sulla on vähän niinku nukkumaan menoaika varmaan joo. Ehkäpä kannattais käydä nukkumaan, niin sulla olisi ehkä vähän parempi olo aamulla. Mistä tietää, vaikka olet oksennustaudissa. Uskinpahan nyt sentään. Mut joo, älkää ikin käyttäkö Knightia. Se ei tee mitään. Muuta kuin heittää miekansa tielle. Se mä oikealle tielle tarkoittanut. Joo, mä myönnän, mä oon vähän paska näissä vitseissä. Anteeksi kielenkäyttöni, mutta ihan tosiasia näin. On kiva kortti tuo. Tjappapappa dipidip. Eikä koko kikare. Ei, mitä sä teet? Minne sä meet? Mut joo. Moikka kaikille, mä teen videoa. Joo, rektaus. Tässä näin sanoisin miehiä.
Aurect Gymi 2003. Tai mikä liian tonneekin onkaan. Boni. Ei kun Let It Go. Lady Gaga. Heart Stereo. Mikä Heart Stereo? What the fuck? Ja mun matsia voi katsoa nyt, koska mä oon niin hyvä pelaaja. Haluatteko te, että mä rektatoin ne vai? Penkku Kuseosa 2. En mä kuse, mä oon johdolla. Niin kun mä katsoin vanhoja videoita. Ajaa, Penkku kusee 2016. Mut joo. Kenelläkään Jonneilla ei mene jakeluun. Ne ei ymmärrä, että mä käytän chappia. Mulla on se chappi. Niin ne silti voi käyttää Skeleton Army. Mut joo. Oli pakko tästäkin ilmoittaa. Nyt on periaatteessa aamu. Yö. Huomenta. No niin. Tuolla on voitettu vielä yksi matsi, joka on tosi hyvä juttu. Koska miksei. Ollaanko me nyt siellä Oton yli? Moi Tupe. Lähtettiin sinne Robinille, että moi Tupe. Just maautoili. Mulla ei saada sitä Silver Chestia, mutta joo, enempää ei ollut tällä kertaa asiaa, mutta joo. Tän kanssa ja mennään tällainen tästä vielä. Ollaan vedetty oikein 4 matsia tässäkin pelissä. Joks pelottaa tästä tosissaan. Hyökätään vaan jotain kortteilla. Toivottavasti toi välit mistä mun kortteista, mä voin vaan hyökätä sen. Jee! Fuck. Dymme. Prinssi kuolee. Prinssi kuolee. Prinssi kuolee. Kato mun hieno spelli. Miksi et tuu tornaan? Mä tiedän. Oho. Eikä tota mä en tehnyt taholta. Vähän ohi. Yksi kakapallero. Antakaa hänelle seuraa liikaa. No niin. Hän on joulun viimeisenä jo todellista. Vastustaja ei ole saanut meiltä vielä yhtään mitään pois, joten ei häidehditä tässä kohtaa. Oho, kakapallero. Tuo on ihan saakeli hyvä kortti. Mut joo, kattokaa nyt se rektaa baby Dragon. Ei se rektanut sitä, se rektas. Pau! Titili pam. Mut pau! Yksi skeleton. Ai. Kattokaa, tää tuho kaikki tornit. Elektrovizar. Ei sä sait elektrovisarvin. Mistä? Sit mistä sä oot kuullut? Ai mistä mä sain se? Mätsistä. Vähän mahdotonta. Mut silti. Silti. Sun skele-army kuolee. Kuolee. Ei syytä huolee. Mä kuolee. Mut joo. Käydään vedellä tässä mahapumpista. Joo. Kiva video. Ai saakeli kun selkä. Herra Jumala. Hei, nyt pitää rikkoa äkkiä 2 tornia. Tuli vasta nyt mieleen. Mut joo, rekt. Oliks järkeä katsoa ihan chapit nyt ohan? Huvitti. Aina kun huvituttaa.